siinä olisi tietysti ihanteellista, kun voitaisiin aloittaa se totuttaminen jo paljonkin aikaisemmin, eli niihin pakkuviin, koviin ääniin totuttaminen, pelottaviin tilanteisiin, mutta jos ajattelee itse sitä uuden vuoden aattoa, niin siinä ehkä tärkeintä on se, että käytetään koirat nyt erityisesti ulkona silloin päivässä aikana jo ennen kuin ne paukkeet alkaa ja kytkettynä, eli jos siinä käy sit niin, että joku keksii paukutella ennen aikojansa, niin ei lähde koira karkuun, että paniikkihan siinä voi tulla. Ja sitten kun tullaan sisälle, eletään taas sitä normaalia rauhallista arkea, eli pyritään myöskin omalla käyttäytymisellä näyttämään eläimelle, että ei ole sen mitään sen ihmeellisempää ei tapahdu. Laittaisin verhoja vähän kiinni, että ne valot ei näy sisälle, telkkarin radion päälle, silloin ne paukkeet ei kuulu. Ja sitten mielellään huolehditaan, että lemmikillä on joku paikka, minne voisit mennä tarvittaessa piiloon suojaan, jos tuntuu, että ei niin kuin hae sitä omistajan läheisyyttä, vaan haluaa enempi sitten jonnekin omaan turvalliseen paikkaan. Meillä on olemassa myöskin tällaisia lääkkeellisiä apuja, eli jos ne ei sitten riitä nämä totuttamiset, niin ihan ravintolisia, mitä apteekista saa reseptivapaasti, niiden kanssa täytyy aloittaa totuttaminen myöskin vähän aikaisemmin jo. Feromonivalmisteita, eli näitä valmisteita. Tässä feromonihan on sellainen aine, mitä emä erittää, kun sillä on pennut alla, eli pennut kokee olonsa turvalliseksi suojaksi, niin samaa ainetta voidaan käyttää sitten näille ääniherkille, pakkuherkille eläimille.